Haluaisin todella tietää, mitä syöt. Onko se jotain, mistä todella pidät? Se on volepaleipä. Leipä päällä leipä. Leivän päällä. En taida se on voileipä. Oi, voileipä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko se yksinkertainen voileipä vai onko siinä joitakin herkullisia aineksia sisällä? Kuule, inekse hyvä. Yksi leipä ja toinen leipä. Okei, vain leipää. Ehkä yksinkertaisella täytteellä, kuten voilla tai jollain vastaavalla, eikä niin? Ei, leipän sisällä. Ymmärrän. Joten se on kuin voileipä toisen leipäviipaleen sisällä. Se on mielenkiintoinen yhdistelmä. Kyllä, ehkä voit vain kuvailla makua tai rakennetta. Luuletko, että se on pehmeä, rapea vai jotain muuta? Se maistuu leivolta. Se kuulostaa järkevältä. Luuletko sen toimivan hyvin vai ajatteletko lisätä jotain? Satan yrittää leisa vähän enemmän leipää. Ensi kerralla.